Tänään me tehdään pilpilrapuja, vähän tämmöinen espanjalaista lämpöä syysiltoihin ja käytetään siihen perinteistä tabaskoa. Aloitetaan ensin sillä, että laittaa reilu määrä, ainakin desin verran, tavallista oliiviöljyä pannulle lämpeämään. Pilkotaan valkosipulin kynnet ja chili. Sitten heitetään perään reilusti suolaa. Seuraavaksi me maustetaan tämä meidän öljy vielä tämmöisellä tavallisella punaisella tabaskolla. Mulla on tässä nyt raakoja jättikatkaravun pyrstöjä. Voit totta kai myös käyttää niitä valmiiksi keitettyjä pakastealtaasta löytyviä. Sitten kun nämä meidän raat ravut alkaa muuttaa väriään tämmöiseksi hennon vaaleanpunaiseksi, niin se on sitten merkki siitä, että ne alkaa olla kypsiä. Sitten vielä lisätään lehtipersiliaa joukkoon. Näiden kaveriksi kannattaa tietenkin ottaa jotain hyvää leipää, pikkasen paahtaa sitä ja sitten vaan dippailemaan siihen öljyyn. Tämänkin reseptin sä löydät helposti maukkaapaa.fi-sivulta.